Järjestyssäännöt. Mikä on yörauha? Yörauha. Yörauha on hiljainen aika. Tavallisesti yörauha on kello 22-7. Yörauhan aikana täytyy välttää melua. Tavallinen elämä on sallittu myös yörauhan aikana. Esimerkiksi jos ihminen tulee yövuorosta kotiin, hän saa käydä suihkussa. Yörauhan aikana ei ole hyvä imuroida tai käyttää pesukonetta. Yörauhan aikana ei saa tampata mattoja, soittaa musiikkia, tehdä remonttia ja pitää muuta kovaa meteliä.